Hei, olen Timo Jalava Vapaudenliitosta Espoosta. Minä haluan parantaa Suomen taloutta niin, että meidän vientimme ja innovaatiot menestyvät maailmalla. Minulla on tähän paljon kokemusta, perspektiiviä ekonomina ja rahoitusalalta, ja minä pystyn parantamaan myös Suomen kustannus- ja innovaatiokykyä paljon. Me tarvitsemme terveitä nuoria ja terveitä yrityksiä ja yrittäjyyttä, jotta Suomi menestyy jatkossakin. Vaihtoehto valtapuolueille. Vapauden liitto.